Arvoisat kuuntelijat, Koraniohjelman jakso on tänään 48 ja aloitamme Anteeksi antavan suurasta ja päädymme erottelemisen suuraan ja kuten tapana on keskustelemme tästä tekstikatkelmasta tovin ennen luentaa. Paikalla ovat imami Anas Hazar ja professori Jaakko Hämeenantila. Anteeksi antavan suura siis jatkuu. Mitä seikkoja haluaisitte poimia tästä anteeksi antavan suuran loppujaksosta? No siinä, siinä nähdään taas, kun puhutaan profeetoista ja miten ihmiset eivät noudata heidän profeettojensa sanoma, niin tässä joukko, joka on ylenpalttisia, ne hallitsijoita, faaraon. Hämän ja hänen, hänen ministerinsä ja sitten kaunun joka muodostaisi talous, talousmahti siinä, siinä valtakunnassa, Egyptin valtakunnassa, niin kaikki olivat samaa mieltä, että nämä eivät uskoisi Muosekseen ja hänen, hänen tuomansa varoitukseen. Ja näin heidän vastauksensa oli väkivaltainen. Niin he halusivat jotain väkivaltaista. Yksi tuli varoittamaan, että Miksi tapahtui joku, joka vaan kutsu, joka vaan niin sanoo, että herrani on Jumala. Niin mikä, mikä tässä, niin t tässä nähdään äh, ne äh, kaksi erilaista joukkoa. Niin äh, profeeta, profeeta kertoo, mutta ne, jotka eivät tykkää sanomasta, vastaavat aika aika äh, myös vakivaltaisella tavalla tai pyrkivät siihen. Ja äh, äh, aika erikoisuutena on, että verrattuna nykyaikaisiin joittekin hallitsijoihin, että, että Faro kysyi, että antakaa minun tappaa häntä. Jotkut nykyhallitsijoista, joita nähtiin viime vuosina aikana tai ehkä vähän enemmänkin, niin, niin ne eivät, eivät kysy keneltäkään, vaan tappavat niitä, jotka eivät ole samaa mieltä heidän kanssaan tämä, edes, eli kuinka, vaikka kuinka paljon Koranin aikana puhutaan Faraosta, että miten hän ylpeilee sellaista, niin silti hän kysyy ympäröivästä joukosta. Jotkut nykyaikaiset eivät kysy keneltäkään, vaan ryhtyvät heti väkivaltaisuuteen. Farao ikään kuin etsii oikeutusta teolleen. Juuri jo, niin näin. Joo, mä sitten ihan toisen tyyppisen asian esille puolestaan, mm. koska siinä suuren loppupuolauksesta, jakessa 67, mainitaan tämä, tämä, kuinka Jumala luo kahdella eri tavalla ihmisen tai, tai niin kuin on kaksi erilaista luomista. Että toisaalta Jumala on luonut Aadamin niin suoraan, suoraan, tomusta tai maasta, mutta sitten toisaalta jokaisen yksilön kohdalla Jumala luo, luo ikään kuin uudelleen sitten, sitten niin siemenestä, eli ikään kuin biologinen luominen tulee siihen päälle. Ja tämä on semmoinen, joka Koranissa toistuu usein, että me on siis sekä puhutaan maasta luomisesta että sitten tästä niin kuin syntymisestä ja, ja kehityksestä. Ja sitten tavallaan yhdistää nämä kahdekset Jumalaa niin kahdella eri tavalla. Luonut, luonut, ihmisen toiselta tomusta maasta, toiselta sitten siemenestä. Ja siinähän on niin nykyaikainen islamilainen keskustelu pyrkii näkemään se hyvinkin tuon alkeisikion kehityksen hyvinkin yksityiskohtaisesti ikään kuin Koranissa kuvatuksi, koska Korani käyttää eri, useita eri termejä puheessaan siitä ihmisen, ihmisen kehittymistä kohdussa. Mutta sitten tietysti tutkijan näkökulmasta se on vain ehkä hiukan epäselvää, että kuinka tarkkoja sellaiset kohdat on, mutta kuitenkin se ajatus on selkeä siellä, että ihminen kasvaa eri vaiheissa siellä sitten äitinsä kohdussa. Erikoisuutena myös minä näkisin tuon kansan kohdalla, että jakeessa 46, että he näkevät tulta aamuin illoin ja tuomiopäivänä heitä viedään kovaan rangaistukseen. Tämä ä, pidetään merkkinä siitä, että, että haudassa myös on oma rangaistus, eli mikä se aamu ja yö, yö, kun nyt ne ovat haudoissaan, niin he kärsivät ja sitten heidän sielut kärsivät. Ja sitten tuomiopäivänä heitä viedään sitten rangaistukseen. Eli tämä, tämä, on mitä, mitä oppineet, uh, islamissa ovat pitäneet todisteena siitä, että uh, tässä haudan, haudan rangaistuksesta odotellessa tuomiopäivä. Niin tämän, tämän kaksi perättäistä rangaistusta. Joo. Niin tämän, uh, ja nähdään, nähdään myös se väittely, niiden sitten tulessa heikkojen ja ylimielisten välillä. Ja tämä taas palauttaa meitä siihen jo aiemmin mainitsemamme asiaan, että siinä on vastuu jokaisella. Eli se, että olet heikko tässä elämässä, et ole johtavassa asemassa, ei vapautta vastuusta käyttää omia aivoja ja toimia itse oikealla tavalla. Niin että, että me seurattiin vaan teidän käskyjä, että seurattiin esimerkkejä, ei, ei, ei se ei se vähennä rangaistusta tuomiopäivänä eikä ö, vastuuta. Siinä samassa kohdassa on sitten myöskin ikään kuin sellainen korallinen perustelu. Tälle, kun ollaan täälläkin puhuttu joskus näiden profeettojen lukumäärästä ja siitä, että niitä on enemmänkin kuin ne Moosekset ja Jeesukset ja muut, joita, joita Korani mainitsee, että tuolla 78 korostetaan sitä, että niin toisista lähettiläistä, olemme niin kertoneet sinulle, mikä tässä puuttelussa viittaa tietysti profetta Muhammediin, ja toisista emme. Eli, eli tässä lähetetään lähdetään niin kuin suoraan siitä, että, että profetta Muhammedista kautta myöskään nykyään niin muslimit eivät tiedä kaikkia niitä profeettoja, joita on lähetetty. Että niitä on sitten perimätietojen mukaan, hyvinkin iso määrä, eli 144 000, jos en väärin muista. Ö, enemmän ö, 200 000 ne profeettoja, mm. Okei. Okay. Niin. No, no humanisteilta, ovat matemaattisia yksityiskohtia aivan ja noin, noin sillä tarkkuudella. Mutta juuri siis se, että, että kun, on, kun on keskusteltu täällä muistaakseni siitä, että kun jokaiselle kansalle on lähetetty oma profeetta, niin se juuri, ja nimenomaan sen kansan omalla kielellä, että niin kun, jos tämän mukaan mennään, niin tietysti pitää ajatella myöskin, että suomalaisille on lähetetty joskus muinaisessa historiassa profeetta, josta emme ole emme ole meidän kanssamme kirjalle, on tullut ja se on varmasti näitä, joista emme ole kuulleet, eli emme tiedä joo. kuka. Korjaan, että 120 000, musta sehän nyt 120 joo. Mm. Okay. se tuli korjatuksi. Mutta profeettoja on joka tapauksessa huomattava määrä ollut ja. historian varrella. Ja. Voimmeko siirtyä erottelemisen suuraan? Herrat, mitä tässä erotellaan? No erotellaan muun muassa maan ja, maan ja, taivaan asioita, eli osa, osa tästä suurestahan käsittelee nimenomaan luomista ja siitä, että, että taivaat järjestetään, erotellaan seitsemäksi eri taivaaksi ja koristellaan lampuilla, lampuilla eli, erilaisilla, erilaisilla taivaankappaleilla. Ehkä mä sanoisin kolmannen jakeen mukaan, se on kirja, jonka jakeet ovat eroteltua. Tämä, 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 suuri keskeinen Ää, aihe tässä suurassa on nimenomaan Korani. Ja ää, tässä nämä kaikki, kaikki mitä, mikä tässä on, niin on, on Korani ympärillä pyöriviä, pyöriviä teemoja. Ja alkaen siitä, että sen ää, eroteltu ei, ei erotelu fussel, fussel, on enemmän kuin erotelu myös tarkoittaa selitettyä ja jäsenneltyä niin, että siinä on selkeitä jaotteluja. jaotteluja niin, ää, että se puhuu tästä... Koranista ja Koranin teemoista. sen takia tässä on tavoitteet ja mitä tavoitteita Koranissa on. Siinä on, Korani on jaoteltu sellaisiin jakeisiin, jotka ovat selkeä, selkeä tulkintaisia ja sitten joilla on useampi tulkinta. Eli yksitulkintaisia ja monitulkintaisia jake, jakeita löytyy erilaisia tapoja käsitellä asioita, erilaisia tyylejä. Myös kun tarinat kerrotaan, joskus tarinat kerrotaan alusta loppuun, joskus tarinat jaotellaan, joskus aloitetaan asian loppupäästä eteenpäin. Eli on monta tyyliä laitettu ja monta tapaa laitettu tässä, tässä. ja sen takia se on se keskeinen teema, koska tämä Korani on se perustuslaki tälle kansalle ja elämä pyörii sen, sen ympärillä sitten tämän, tämän kansan ää, kohdalla. Niin, siinä jonkin verran myöhemmin on sitten mm. Mm. Niin vaikuttava kohtaus tuosta jakesta 19 eteenpäin, jossa korostetaan sitä, että kun tuomionpäivänä sitten syntisten, syntisten tekoja, tekoja tuomitaan, niin silloin syntisten, kuten Korani sanoi, heidän korvansa, silmänsä ja ihonsa todistavat heitä, heitä vastaan, eli silloin ihminen ei voi Ikään kuin pitää niitä salaisuuksia, salaisuuksia, mitä hän on tehnyt ja mitä kukaan ei ole nähnyt, vaan sillä on ihmisen oma, sanotaan vaikkapa iho, rupeaa, rupeaa todistamaan sitä, mitä, mitä on tullut tehdyksi. Että, että se on mielestäni hyvin sellainen niin kuin voimallinen kirikuva. Voimasta puhuaksemme, itselläni hyvin voimakas kokemus on jakeessa 34 oleva ikään kuin moraalifilosofinen muotoilu, eivät hyvä ja paha ole samanveroisia, torju siis paha hyvällä. Siis paha ei torjuta pahalla. Tämä kova, kova vastaan laittaminen kielletään käsittääkseni tässä aika yksiselitteisesti, vai mitä mieltä olet? Joo, ja tässä on tärkeää, että, tärkeä muistaa, että, että myös, jos on ihminen, eli tämä viesti tässä, tässä jakeessa myös on se, että jos jo, on jonkun kanssa joku erimielisyys, hän saattaa olla siinä oli vihollinen tai sellaista, niin kun kohtelet häntä hyvällä tavalla, niin tämä voi johtaa siihen, että hän on, sinun vihollinen muuttuu läheiseksi ystäväksi ja jopa liittolaiseksi. Niin, että se on esimerkki siitä, miten merkityksellistä on käyttää hyvää, että hyvät asenteet ja hyviä tapoja sitten, vaikka on kohdeltu kaltoin kuinka paljon. Niin, niin tämä on ihan käytännöllinen oppi, jos näin sanotaan, että ei. Se on myöskin hyvä opetus sille, sille, sille että miksi tätä, tätä sarjaa on, se on hyvä kuunnella, eli siis aika usein, kun Koranista halutaan poimia negatiivisesti jotain esille, tai sanotaan esimerkiksi äärimuslimit haluavat, haluavat omaa kantansa puolustana, sieltä valitaan tietyt kohdat, ja tämähän on aika lailla myrkkyä tällaiselle, tällaiselle niin kuin kummallakin osapuolella, eli, eli on ihan hyvä, että törmää, törmää itse siihen jakeeseen, jossa käsketään torjumaan paha hyvällä, koska sen varaan voi rakentaa aivan toisenlaisen etiikan kuin mitä mitä sitten, sitten sekä näiden äärilinjan kulkijoiden, että sitten niitä, jotka ovat suoraan niin, niin niin, mikä, mikä, on se kuva, jonka he haluavat luoda, luoda Koranin sanomasta. Ja, ja, pysyminen kiinni tässä asiassa vaatii vaati kärsivällisyyttä. Sen takia heti perässä tulee, että siihen onnistuvat ne, eli, eli kääntämään näitä asenteita ne, jotka ovat kärsivällisiä. Niin, eli, ja ne, jotka ovat todella saaneet kova on, siis paljon onnea. Jumalalta. Niin tämä, tämä on, se vaatii, että kyllä työtä, se ei ole helppo, mutta sitä pitää tehdä, jos halutaan tehdä par parempaa tästä maailmasta. Senhän tietää ihan arkielämästä, joo, että se joo. vaatii aika paljon, että joo. ihminen, joka, joka suhtautuu vihamielisesti, niin sen joo. käännyttäminen hyvällä ei ole, me ei ole helppoa millekin Joo, ja tässä tämä pahat aikeet ovat, tässä myös viitataan siihen, että se on paholaisen tavoite, eli kuin eli kun tulee tämmöinen halu suuttua, niin ö, heti pidätteli itsesi ja pyytä Jumalan suojelua tätä vastaan niin, että et suttuisi. Niin, että jos yksin et kykene, niin pyydä Jumalan apu myös siihen. Se on hyvin keskeinen termi, termi islamissa, eli se, mikä tavallisesti ottaa esimerkiksi pakanuuden ajaksi, on arvioiksi jahiliya, joka oikeastaan tarkoittaa nimenomaan sitä niin kuin äkkipikaisuuden ja harkitsemattomuuden aikaa. Sen vastakohtana on sitten, sitten rauhallinen, rauhallinen, harkinta, ja, ja, se on se, mikä, mikä ikään kuin islam katsoo, että se tulee, niin kun se on se erotus aikaisempaan aikaan verrattuna, että aikaisemmin arabit tulivat arabien nimimalla äkkipikaisia ja harkitsemattomia ja, ja kaikkea tällaista. Ja sitten islam tuo niin kun sen, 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 rauhallisen harkinnan ja ajattelun ja myöskin tietyn määrän ikään kuin, niin kuin pehmeyttä mukaan, mukaan siihen. Se on se suuri veden ja tämän jahilian pakanuuden ja tietämättömyyden ajan, äkkipikaisuuden ajan ja sitten islamin aikakauden välillä. Hyvä. Tähän on hyvä lopettaa tämänpäiväinen johdantokeskustelu. Kuunnelkaamme luentoa. Kansani, miten on mahdollista, että minä kutsun teitä pelastukseen, mutta te kutsutte minua tuleen? Te kutsutte minua kieltämään Jumalan ja asettamaan hänen rinnalleen muita, joista minulla ei ole tietoa, mutta minä kutsun teitä mahtavan, anteeksi antavan luo. Sillä mihin te minua kutsutte, ei todellakaan ole voimaa tämän puoleisessa eikä tuon puoleisessa. Meidät kaikki tuodaan takaisin Jumalan eteen ja ylimieliset joutuvat tuleen. Kyllä te vielä muistatte, mitä sanoin teille, mutta nyt jätän asian Jumalan haltuun, sillä hän näkee palvelijansa. Jumala suojeli häntä heidän pahoilta juoniltaan ja ankara rangaistus kohtasi Faaraon väkeä. Tuli, jonka valtaan heidät annetaan aamuin ja illoin. Kun hetki koittaa, kuuluu huuto. Viekää Faaraon väki ankarimpaan rangaistukseen. Uskottomat kiistelevät silloin tulessa ja heikot sanovat niille, jotka olivat voimakkaita. Mehän seurasimme teitä. Otatteko te nyt kantaaksenne osan meitä piinaavasta tulesta? Ne, jotka pitivät itseään voimakkaina, vastaavat. Kaikkihan me täällä olemme. Jumala on jo langettanut tuomionsa ihmisille. Ne, jotka ovat tulessa, sanovat helvetin vartioille. Rukoilkaa Herranne, jotta hän helpottaisi rangaistustamme edes yhdeksi päiväksi. Nämä vastaavat. Eivätkö sitten teidän lähettiläänne esittäneet teille selkeitä todisteita? Kyllä, he vastaavat. Ja helvetin vartijat sanovat, rukoilkaa siis itse puolestanne. Mutta uskottomien rukoukset menevät hukkaan. Lähettiläitämme ja uskovia me autamme tässä elämässä ja silloin, kun todistajat nousevat esiin, mutta syntisten ei enää hyödytä pyytää anteeksi. Heitä odottaa kirous ja paha asuinsia. Me annoimme Moosekselle johdatuksen ja annoimme israelilaisten periä kirjan johdatukseksi ja muistutukseksi ymmärtäväisille. Ole siis kärsivällinen, sillä Jumalan lupaus käy toteen. Pyydä syntejäsi anteeksi ja ylistä Herrasi kunniaa aamuin ja illoin. Niiden sydämessä asuu turha ylpeys, jotka kiistelevät Jumalan merkeistä, vaikka he eivät ole saaneet siihen lupaa. Turvaa Jumalaan, sillä hän on kuuleva, näkevä. Onhan taivaan ja maan luominen ollut vaikeampaa kuin ihmisen luominen, mutta useimmat ihmiset eivät sitä ymmärrä. Eivät sokea ja näkevä ole samanveroisia sen enempää kuin hyvää tekevä uskova ja pahan tekijäkään. Vähänpä te välitätte varoituksesta. Hetki koittaa vielä. Siitä ei ole epäilystäkään, mutta silti useimmat ihmiset eivät usko. Herranne sanoo: Rukoilkaa minua, niin minä vastaan teille. Ne, jotka ovat liian ylpeitä palvomaan minua, joutuvat nöyryytettyinä helvettiin. Jumala on se, joka on asettanut teille yön lepoajaksi ja tehnyt päivän valoisaksi. Jumala on armollinen ihmisille, mutta useimmat heistä eivät ole kiitollisia tällainen on Jumala, teidän Herranne, kaiken luoja. Ei ole muuta Jumalaa kuin hän. Kuinka te siis olette noin nurinkurisia? Mutta samoin olivat nurinkurisia ne, jotka aiemmin kielsivät Jumalan merkit. Jumala on asettanut teille maan tukevaksi alustaksi ja taivaan katoksi ja muovannut teidät kauniiseen muotoon ja antanut teille kaikkea hyvää ruuaksi. Tällainen on Jumala, teidän Herranne. Siunattu olkoon Jumala, maailman Herra. Hän on elävä. Ei ole muuta Jumalaa kuin hän. Rukoilkaa yksin häntä. Kunnia Jumalalle, maailman Herralle. Sano. Minua on kielletty palvomasta niitä, joita te rukoilette Jumalan lisäksi, koska olen saanut Herraltani selkeät todisteet. Minun on myös käsketty alistua maailman Herralle. Hän on luonut teidät ensin tomusta ja sitten siemenestä ja sikiöstä. Sitten hän antaa teidän syntyä vauvoina. Sitten te vartutte aikuisiksi ja tulette vanhoiksi, mutta jotkut teistä otetaan pois jo ennen sitä ja saavutatte määräaikanne. Ehkäpä te ymmärrätte. Hän herättää henkiin ja antaa kuolla. Kun hän päättää jotakin, hän vain sanoo ole, ja se on. Etkö näe, kuinka nurinkurisia ovat ne? jotka kiistelevät Jumalan merkeistä ja kieltävät kirjan ja sen, mitä tuomaan olemme lähettäneet lähettiläämme. Kyllä he saavat tietää, kun ketjut ja kahleet kiertävät heidän kaulaansa ja heitä vedetään kiehuvassa vedessä ja sitten hehkutetaan tulessa. Sitten heiltä kysytään, missä ovat nyt ne, joita te asetitte Jumalan rinnalle? He vastaavat, ne ovat kadonneet meiltä, tai emme me ole koskaan mitään rukoilleetkaan. Näin Jumala eksyttää uskottomat. Näin teille käy siksi, että te iloitsitte vääryydestä ja riemuitsitte. Käykää sisään helvetin porteista ja pysykää siellä ikuisesti. Ylpeiden asuinsija on paha. Ole siis kärsivällinen, sillä Jumalan lupaus käy toteen, annammepa me sinun nähdä siitä osan tai otamme sinut ennen sitä luoksemme. Meidän luoksemme on kaikkien palattava. Me olemme lähettäneet lähettiläitä ennen sinuakin, Toisista olemme kertoneet sinulle, toisista emme. Ei yksikään lähettiläs ole voinut esittää merkkiä ilman Jumalan lupaa. Kun Jumala antaa käskynsä, kaikki ratkaistaan totuuden mukaan ja valheelliset joutuvat silloin perikatoon. Jumala on antanut teille karjaeläimet, jotta te voisitte ratsastaa ja saisitte niistä ruokaa. Te saatte niistä monenlaista hyötyä ja voitte täyttää toiveenne. Ne ja laivat kuljettavat teitä. Hän itse näyttää teille merkkinsä. Minkä Jumalan merkeistä te siis kiistätte? Eivätkö he ole kulkeneet maassa ja nähneet millainen oli niiden loppu, jotka elivät ennen heitä? Nämä olivat nyt eläviä ihmisiä vahvempia ja jättivät itsestään maahan mahtavampia jälkiä, mutta eivät heidän ansionsa heitä hyödyttäneet. Kun heidän lähettiläänsä esittivät heille selkeitä merkkejä, he vain iloitsivat ylenmäärin siitä tiedosta, joka heillä jo oli. Mutta se, mitä he olivat pilkanneet, otti heidät valtaansa. Vasta kun he näkivät meidän voimamme, he sanoivat, me uskomme nyt yksin Jumalaan ja kiellämme ne, joita asetimme hänen rinnalleen. Mutta ei heitä hyödyttänyt heidän uskonsa enää, kun he jo näkivät meidän voimamme. Tämä on ollut Jumalan tapa jo aiempien ihmisten kohdalla. Silloin uskottomat jäivät tappiolle. 41. Erottelemisen suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. H.M. Jumalan armeliaan armahtajan lähettämä kirja, jonka jakeet on eroteltu selkeästi arabiankieliseksi koraaniksi tietäviä ihmisiä varten varoittamaan ja tuomaan ilosanomaa. Mutta useimmat ihmiset kääntyvät pois, eivätkä jää sitä kuuntelemaan, vaan sanovat: Sydämemme päällä on suojus sitä vastaan, mihin te meitä kutsutte, korvissamme on tulpat ja meidän välillämme on verho. Tee sinä mielesi mukaan, mekin teemme mielemme mukaan. Sano, minä olen kaltaisenne ihminen, jolle vain on annettu ilmoitus siitä, että teidän Jumalanne on yksi Jumala. Kulkekaa siis suoraa tietä hänen luokseen ja pyytäkää häneltä anteeksi. Voi monijumalaisia, jotka eivät anna almuja, eivätkä usko tuon puoleiseen. Niitä, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, odottaa ansaittu palkka. Sano, ettekö te usko häneen, joka on luonut maan kahdessa päivässä, vaan asetatte muita hänen rinnalleen? Hän on maailman herra, ja hän on asettanut maahan korkeita vuoria ja siunannut sen ja säätänyt osan kaikille määrän mukaan. Tämän hän teki tasan neljässä päivässä. Tietäkööt kyselijät sen. Sitten hän nousi taivaaseen, joka oli vielä pelkkää savua, ja sanoi sille ja maalle: tulkaa esiin tahtoen tai tahtomattanne. Ne vastasivat: Me tulemme totellen. Hän järjesti ne seitsemäksi taivaaksi kahdessa päivässä ja antoi jokaiselle taivaalle tehtävänsä. Me asetimme alimpaan taivaaseen lyhtyjä koristeiksi ja vartioidaksemme sitä. Tämä on mahtavan tietävän säädös. Jos he kääntyvät sinusta pois, sano. Minä olen varoittanut teitä samanlaisesta salamasta kuin se, joka kohtasi Aadia ja Tamudia. Lähettileitä tuli heidän luokseen samoin kuin oli tullut aikaisemmin ja tuli myöhemminkin. Palvokaa ainoastaan Jumalaa. He vastasivat, jos Herramme tahtoisi, hän voisi lähettää meille enkeleitä. Siihen, mitä teidät on lähetetty tuomaan, me emme usko. Aadilaiset olivat korskeita ja epäoikeudenmukaisia ja sanoivat, kukapä olisi meitä vahvempi. Eivätkö he ymmärtäneet, että Jumala, joka oli heidät luonut, oli heitä vahvempi? Mutta he kielsivät meidän merkkimme. Me lähetimme heidän kimppuunsa hyytävän tuulen kurjuuden päivinä antaaksemme heidän maistaa nöyryyttävää rangaistusta jo tässä elämässä, mutta tuonpuoleisen rangaistus on vielä nöyryyttävämpi, eikä heitä silloin auteta. Tamudilaisia me olisimme johdattaneet, mutta he rakastivat sokeutta enemmän kuin johdatusta, ja nöyryyttävän rangaistuksen salama iski heihin heidän tekojensa takia. Mutta me pelastimme ne, jotka uskoivat ja pelkäsivät Jumalaa. Jumalan viholliset ajetaan rivistöinä tuleen, ja kun he tulevat sen luo, heidän korvansa, silmänsä ja ihonsa todistavat heitä vastaan siitä, mitä he ovat tehneet. He sanovat iholleen, miksi sinä todistat minua vastaan? Se vastaa. Jumala, joka antaa kaikelle puhekyvyn, on pannut minut puumaan. Hän on luonut teidät alussa, ja hänen luokseen teidän on palattava. Ette te voi toimia salassa niin, etteivät teidän korvanne, silmänne ja ihonne voisi todistaa teitä vastaan. Te vain luulette, ettei Jumala tietäisi monia teidän tekojanne. Juuri se, mitä te luulitte herrastanne, vei teidät tuhoon ja te jouduitte perikatoon. Vaikka he olisivat silloin kärsivällisiä, tuli jää heidän asuinsiakseen, ja vaikka he anoisivat armahdusta, ei heille annettaisi anteeksi. Me olemme antaneet heille tovereita, jotka saivat heidän kaikki tekonsa näyttämään heistä hyviltä, ja heidänkin kohdallaan kävi toteen sana, joka oli kohdannut jinnien ja ihmisten kansakuntia ennen heitä. He tosiaan joutuivat perikatoon uskottomat sanovat, älkää kuunnelko tätä Korania, vaan pilkatkaa sitä, jotta voittaisitte. Uskottomien me annamme maistaa ankaraa rangaistusta ja palkitsemme heidät heidän pahimpien tekojensa mukaan. Tämä on Jumalan vihollisten palkka. Tuli, johon he jäävät ikuisiksi ajoiksi, koska kielsivät meidän merkkimme. Uskottomat sanovat, Herramme, näytä meille ne jinnit ja ihmiset, jotka johtivat meitä harhaan, niin me poljemme heidät jalkoihimme, jotta he olisivat kaikkein alhaisimpia. Niiden luo, jotka sanovat, Jumala on Herramme, ja pysyvät kaidalla tiellä, laskeutuvat enkelit sanomaan. Älkää pelätkö, älkääkä murehtiko, vaan iloitkaa paratiisista, joka on luvattu teille. Me olemme teidän ystävienne tässä ja tuonpuoleisessa elämässä. Teitä odottaa kaikki, mitä vain haluatte ja pyydätte anteeksi antavan armollisen vierasmajassa. Kuka puhuisi kauniimpia sanoja kuin se, joka rukoilee Jumalaa ja tekee hyviä töitä sanoen, minä alistun hänelle. Eivät hyvä ja paha ole samanveroisia. Torjus siis paha hyvällä, niin siitä, joka oli vihollisesi, tulee parhain ystäväsi mutta sen taidon osaavat vain kärsivälliset ja ne, jotka ovat saaneet suuren onnen. Jos saatana yllyttää sinua, hae turvaa Jumalasta. Hän on kuuleva, tietävä. Hänen merkkejään ovat yö ja päivä, kuu ja aurinko. Älkää kumartako aurinkoa, älkääkä kuuta, vaan Jumalaa, joka on ne luonut, jos haluatte palvoa häntä. Uskottamat pitävät itseään liian ylpeinä kumartamaan Jumalaa, mutta ne, jotka ovat herrasi luona, ylistävät häntä väsymättä päivin ja öin. Yksi hänen merkeistään on, että voit nähdä maan makaavan nöyränä, mutta kun lähetämme sille sateen, se värähtelee ja alkaa kasvaa. Hän, joka sen virvoitti, herättää myös kuolleet henkiin. Hän on kaikkivaltias. Ne, jotka kieltävät merkkimme, eivät ole meiltä kätkössä. Kumpi on paremmassa asemassa? Se, joka heitetään tuleen, vaiko se, joka on turvassa ylösnousemuksen päivänä? Tehkää niin kuin tahdotte. Hän näkee, mitä te teette. Ne ovat sokeita, jotka eivät usko varoitukseen, kun se annetaan heille. Onhan se jalokirja, johon valhe ei pääse edestä eikä takaa. Se on lähetetty viisaan, ylistettävän luota ei sinulle sanota sen enempää kuin mitä on sanottu muille lähettiläille ennen sinua. Herrasi osaa antaa anteeksi, mutta myös rangaista tuskallisesti. Jos me olisimme tehneet tästä vieraskielisen Koraanin, he olisivat sanoneet, miksi sen jakeita ei ole eroteltu selkeästi. Vieraskielinen ja arabialainen kousen on oltava yhtä aikaa. Sano, uskoville se on johdatus ja parannus, mutta uskottomien korvissa on tulpat ja siksi se vain lisää heidän sokeuttaan. He kuulevat sen vain kuin kaukaisen huudon. Moosekselle me annoimme kirjan ja siitä on ryhdytty kiistelemään. Ellei heraltasi olisi aiemmin tullut sanaa, heidän kiistansa olisi jo ratkaistu. Nyt he epäilevät saamaansa kirjaa. Joka tekee hyvää, Tekee sitä omaksi edukseen, ja joka tekee pahaa, tekee sitä omaksi vahingokseen. Ei Herrasi tee vääryyttä palvelijoilleen.